Simon Taikakoulu, osa 52 alkaa nyt. Ja viimeisen kerran Simo oli jo klaffitaulua, sillä 52 korttia on pakassa, myöskin numeropakassa. Niin, mulla on täällä tämmönen numeropakka ollut, eli idea oli se, että jos mä saisin tehtyä 52 opetusvideota, niin olisi aika hieno juttu. Eli ensimmäinen kortti tietenkin oli ykkönen, osa yksi, ja sitten tehtiin osa kaksi ja kolme ja neljä ja niin edespäin, kunnes sitten viimeinen oli tämä 52. Eli kaikki 52 pelikorttia on käytetty. Mutta voidaan me tietenkin jatkaa sitten. Katsotaan nyt, jos Simo on vielä innostus tekemään ja opettamaan lisää taikatemppuja. Hei, yksi jakso on tietenkin vielä tekemättä, mutta ei tehdä sitä nyt korteilla. Niin kuin Simo alussa sanoi, kotoa löytyvillä välineillä voi tehdä hauskoja ihmeellisiä juttuja. Ja niin on tämäkin. Nimittäin sanomalehtiä ja sakset helposti löytyy kotoa. Leikataan sanomalehteä vähän sen tuosta näin. Ja vielä toiselta puolelta näin. Ja sitten me tämä muuten itse asiassa tämä temppu on, niin kuin moni muukin, oli Solmu Mäkelän kirjasta. Solmu, terveisiä vaan Solmulle. Solmu on ollut minun innoittaja kyllä taikatempuissa. Ja tämäkin temppu niin löytyy Solmu Mäkelän suuresta taikakirjasta. Eli voitte käydä vaikka hakemassa kirjastosta ja katsoa, siinä on paljon taikatemppuja siinä kirjassa. Ja sitten kun se on leikattu näin, niin sitten vaan. Radadada. Sanotaan jokeri pokeri boks. Ja sinä saat aikaan hienon puun. Huho. Paperipuu. Ja totta kai sä voit laittaa sinne sisälle vaikka sitten jonkun pelikortin, jos sä haluat vaikka ennustaa jonkun jutun. Mutta tämmönen hieno paperipuu pystyy tekemään tosiaan vaikka hienon näyttävä loppu sitten sinun showlle tai tuommoisen esiin. Ja miten se tehdään? No, se on helppoa, niin kuin minä sanoin. Sieltä ryhdytään, tuossa on kaksi kuminauha, mutta yksi kuminauha riittää. Ja sanomalehden palasia, eli jos siinä ne on nidottu kiinni, niin otat ne nitojan niitit irti ja saat tämmösiä sanomalehden palasia. Ja niitä laitetaan, tuossa nyt oli varmaan 10, mutta se on jo aika raskas leikata. 8 riittää, pannaan sanomalehtiä peräkkäin näin, päällekkäin. No mulla tässä on nyt vaan 4, mutta sä näet sen itse, kun mä laitan aina näin. Ja sitten niinku pystysuunnassa näin laitetaan. Ja seuraava paperi laitetaan tähän päälle, niin että se menee myöskin vähän tuon lehden päälle, vaikka 10 senttiä avaa näin. Ja taas seuraava paperi laitetaan toisen, että se menee vähän sinne päälle noin. Ja taas seuraava paperi, eli laitat lattialle nämä, kenenkään pöytä ei riitä 8:aakaan, 8:kin on aika pitkä rivi, tulee jo monta metriä sanomalehteen. Sitten lähdetään täältä pyörittämään. Rullalle, rullat ja rullat. Näin rullataan. Hei, hyvä joo. Siitä tulee, oli melkein niin kuin vappuviukkarassa, kun vappua on vietetty. Niin tänne tosiaan pyörität, voit vähän tasata sitä tuolta päästä ja jätät sinne tosiaan, niin sinne ainakin 3 sormea mahtuu tuonne väliin, että se ei tule liian tiukaksi. Eli aina sitten kun paperi niin kuin loppuu, niin sen päälle seuraava tuohon noin. Ja taas pyöritetään. Ja näitä jos vaikka laittaa, tässä nyt on 4 mulla, mutta jos vaikka laittaisi 8, niin tulee jo aika hieno paperipuu. Ja sitten tänne ikään kuin käden sijaan kohdalle laitetaan sitten se kuminauha. Tänne näin se voi laittaa, vaikka jos vähän pitempi, niin 2 kerran, niin se pysyy kasassa. Ja sitten, jotkut tekee silläkin tavalla, että ne parta veitsellä ottaa tai semmoisella terävällä tuolta. Ja sitten vaan repii nämä muutamat päällimmäiset, mutta se on aika vähän vaarallisia ne terävät. Mutta hei, täältä mä näytän. Elikkä sä leikkaat ekana, tuonne ei ihan puoleen väliin tarvi leikata. Sitten vastapuolelta samalla tavalla, kun se on tuosta leikattu, niin täältä. Elikkä 4 tällaista leikataan tällaista suikaletta.
Nyt se on niinku kahdessa osassa. Ja sitten vielä nuo puokkiin. Elikkä tästä vielä. Näin nyt on, mulla on kolmessa osassa nämä ikään kuin lehdet. Ja sitten vielä täältä tämä kolmas osa. Niin tässä pitää vaan katsoa, että tuota ne olisi about siellä mukana. Elikkä näin. Ja sitten sulla on tässä tää kahva, sä käännät sen ylöspäin. Etsit sieltä sen keskikohdan. Näin. Ja sitten sieltä keskikohdasta lähdet vetämään ylöspäin, niin nyt tästä ei tule niin iso tietenkään, kun tässä on vaan 4, mutta tuota niin sä saat tämmösen hienon paperipuun. Ja jos tosiaan haluaa, niin sitähän voi laittaa jonkun pelikortin tai muunkaan forseeraat kortin. Hei, tällainen klassinen, todella klassinen paperitaikatemppu tähän. Hei, ei muuta kuin oikein mukavaa, oikein kivaa kevättä kaikille. Ja hei, mä nyt sanon, että tilaa kanava, kyllä se voi varmaan vielä jatkaa. Ja vaikka klaffitauluja valitettavasti jää pois tuo klaffitaulu. Hei, ei muuta kuin moikka moi, nähdään, heipparallaan, jee!